tyhjää, tyhjää, tyhjää on siinä. Siinä oli äsken pitkä rivi tuota lavoja, mutta posti haki. Posti päivärahti haki ne jo ja nyt tuota... Nyt ei tiedä, että tiedäkään kuinka paljon täällä lähetyksiä. Tämä on kyllä tosi yllättävä. Puolet ollaan saatu pakattua tavarasta 70 tilauksesta ja sydämellinen kiitos. Isoja tilauksia, isoja summia tavaraa menee ja nyt on sitten lähettävä tuo jälkeen. Siunti on mulla ja sieltä lähtee kans seuraavaa isoa tavaraa. Niin tuota, et varmaan haluaa videolle päästä. Se on tullut kyllä kuuluisa hyvin äkkiä, mutta tuota, pyörähettää näin, niin joo, ei tuu. Pysyt edelle. Sarana on. Rasvaan saranoihin lukkos liikkeen kaveri sinne. Joo. Niin tosiaan sillä lailla niin mahtavasti kyllä tilauksia tullut ja ei ihan kaikkia saatu liikkeelle, mutta myymälästä kyllä tavara paljon väheni. Sieltä lähti enhellit, että heilahti. Vielä on jonkun verran tätä freestatsia. Mähän lupasin näihin housuihin, rakentajan housuihin lupasin tuota T-paitaa, mutta minä olen noihin shortsikauppoihinkin joihinkin, jos on löytynyt koko, niin on laittanut kyllä. Mutta siinä on yleensä ollut sitten muutakin kuin pelkät shortsit tilattuna. Metsurin tarviketta ja sahaa, vaatetta menee hienosti. Paljon on käynyt tänne myymälässäkin porukkaa. Maanantai on aina kyllä semmoinen kiirepäivä, hässäkkäpäivä. Vielä viimeisiä tuossa pakattaa ja lähdetään sitten viemään postiin ja sitten minä pääsen käymään Siuntiossa. No niin, oli jappia miehet ja kohta pitää alkaa myös huomioimaan entistä enempiä sanomaan, että naisetkin. Nimittäin naisetkin on meiltä paljon ruvenneet ostaa näitä työvaatteita ja metsurivarusteita. Hieno homma, että naisetkin tuota lähtee rohkeasti siihen asiaan mukaan. Ja moni, joita on käynyt tässä liikkeessäkin, että laitanpa mulle metsurivaatteita, niin me on laitettu ja sahat kainallu. Eilinkin kaksi, toinen saha ja toinen metsurivarustetta muuta. Mutta siitä puheen ollen, niin minun nainen laittoi minut ruottuun. Katsottapa sitä kohta. Sitä asiaa. Mutta tuli tuossa mieleen, kun katsoin lintujen touhuja, niin Martan kanssa katsottiin, että nehän niin nappailee Martan karvoja pihalta suuhunsa. Niin näin siinä pähkäili, että se varmaan isäntälintu aamulla sanonut, että ratako on kylmä yö, että mehän rouva niin lähde keräämään Martan karvoja tuolta raneen pihalta ja että minä jään näitä alustavasti näitä munia lämmittelemään tänne pessään. No sehän rouvalintu siinä keräsi niitä karvoja, hirmu tuppu oli suussa. Niistä on hyvät eristeet kyllä saa varmasti, ei siinä mitään. Mutta sitten mä ajattelin, että kun se on vaan kovin pitkällä reissulla, niin illalla tulee takaisin karvatuppo suussa, niin isäntä sitten siellä ihan tokkurassa ja että ai niin ne munat unohtu. Munat kylmänä siellä kuule, kun se on missä lie sitten luohannut päivä. Niinhän siinä on käynyt. Niin täällä talossa, niin, kun eikö ne nuo nuoraslinut ole niin aktiivisimpia touhuamaan. Isännäthän ne jossakin auttoi niitä munia. Kuulu semmoista. Niin tämmönen tehtiin. Näettekö te tämän nyt? Vielä on naulottaa, pitää tuolta noita ristatsin vaatteita, vaikka puolet niistä kyllä meni jo kaupaksi, nuo hyvät tarjoukset. Nythän tämä on niinku näköinen, kun tullaan täältä Riettaan käköön. Miten se menee tämä? Noin, pannaan kauemmas. Eli kun tullaan täältä myymällään, niin tuo nyt on väärässä paikassa tuo kirvestelinen, mutta tämä on niinku huomattavasti myyhemmän näköinen nyt. Käännettiin hylly näin ja sitten isommat tavarat niin kuin tänne alkaa tulla sitten näin ja saadaan nämä tänne takatillaan ja tämä sitten täältä tämmönen käsi tosi. Niin joo.
Ja tuommoista tuli tuommoista akkukompressoria, oli muuten melko äkäisesti biisi. Ja mitä minun piti näyttää? Ei mulla mitään tässä sen kummempaa ihmeitä. Noita oli halavalla muuten tuota akkupensasleikkuria muuten puutukkurilta. Einhellia. Ja tiedättekö, kun oli testissä, kuluttajalehen testissä Einhellit, niin ne oli pärjännyt todella hienosti siellä. Ei olekaan tarvinnut hävitä tuota aikkeetansa kellekään. Ja nämä on täällä näin sitten. Ja näin. Ekoraivaassahan niitä pitäisi mulla näyttää. Mulla on, muista, oliko tuossa 2 vai 3 mallia. Ainakin 420 siinä on. Se 520 piti tulla vai tuliko sitten. Sitä en tiedä. Nyt pitää lähteä, kuulkaa. Niin, on tässä 2 viikkoa mennyt, että en ole paljon mitään kerennyt. No onhan sitä tehty vaikka mitään, kun tuossa kotonakin remontoitu tuota pari huonetta, niin vähän maalattu ja vaihtu uutta uskoa sielläkin. Sillä en ole hirveänä tässä nyt, kun on viikonloppuina ja illat mennyt, niin en ole esiintynyt täällä sitten kauheena. Niin poika lähtee takaisin rauhanjoukkoihin huomenna sitten, niin 2 viikkoa sitten oli tuliaiset ja nyt on taas läksiäiset sitten 3 viikkoa. 3 kuukaudeksi vielä takaisin sitten. Niin koittaa tässä sipsutella. Joku sanoo mulle, että palkkaa ranee työntekijöitä siihen, että sulla on, mutta kun en minä oikein voi, kun poika on työsuhteessa tähän, niin tähän ottaa kettä ja sitten potkia pellolle sitä. Tämä on niin hirveä kouluttaminen tähän koko soopaan, tämä lysti, että ei vihtisi tahallaan niin kuin opettaa muutaman kuukauden takia kettää sen. Sen takia tässä itskutellaan. Mutta erittäin kiitollinen on kyllä viikonlopun kaupoista mykistävästyttävästi merkiksi. Ja sen vuoksi, niin että kävi hienosti kauppa. Ja vieläkään kerkiä muistuttaa, että vielä on 1-2 päivä teillä aikaa näitä jalaksen kesäennakoita, mitä on siinä Voutukkurin verkkokaupan etusivulla ehkä, niin ne on erikoishinnat, ne on Suomen edullisimpi tällä hetkellä, mitä minä tiedän, mitä mistään löysin. Niin jos vain jalaksen kenkiä ottaa nyt laittamassa, niin nyt vielä saa hetken aikaa, koska nyt minä sitten tilaan ne perjantaina, tilaan jalakselta ne ja ensi viikolla lähetellään teille edulliset kengät, jotka ottaa tilaa. Onjarin vehtäkärry olisi mukava myydä jollekin muuten räppästä niin, että saataisiin suojata tekkiä. Sitä voisi, joka Onjarista on kiinnostunut, niin vähän erikoishintaa katsoa, jos sitten saisi vähän esittelytuotetta. Sanottakoon pikkusen näin, että voidaan miettiä semmoista. Ei tarvitse videolla esittyä teidän itse, mutta että niin, jo semmoista etua voisi saada sitä kaupasta sitten hinnoittelun puolelta käsiin tosi meiltä päin katsottuna. Mutta nyt minä lähden, kello on 5:10, niin eiköhän tämä passaa ja nuutta.